Terve kaikki. Mun nimi on Ossi Mäntylahti. Mä olen Odo Business Solutionsilta ja mä haluan tällä videolla esittää teille Odon kassapäätteen toimivuutta. Lähdetään katsomaan, mitä kaikkea Odon kassapäätteellä pystyy tekemään ja mitä etuja ja hyötyjä siitä on. Eli lähdetään jakamaan tätä näyttöä. Ja otetaan tästä, niin mulla tässä on tämmöinen esimerkkikauppa. Ja Odon kassapäätteen saa päälle kaikkein yksinkertaisimmillaan sillä tavalla, että me tarvitaan siihen pelkästään 3 Odon sovellusta. Me tarvitaan siihen kassapääte, me tarvitaan siihen laskutussovellus ja sitten me tarvitaan siihen varasto. Nämä on kaikki 3 on pakollista sovellusta Odossa, jotta me saadaan tämä kassapääte toimimaan tähän näin. Ja tämä kassapääte, niin tämä on yhteydessä suoraan tuohon Odon varastoon. Ja me pystytään myymään joko palvelutuotteita, jos meillä on kahvila, niin kahvi voi olla tällainen palvelutuote, tai sitten voidaan myydä fyysistä tuotetta, jos me otetaan vaikka limupulloja, niin me pystytään hollitse Odon kanssa niin kuin, myös varastoa. Ja Odota saa sitten myöhemmin laajennettua sieltä, että me saadaan kaiken maailman muita sovelluksia tähän näin, kuten esimerkiksi ostotoimintaa, kirjanpitoa, yhteyksiä, pankkeihin ja niin edespäin. Mutta nämä on ne 3 asiaa, millä päästään parhaiten niin kuin käyntiin tässä asiassa. Ja jos me mennään katsomaan niin kuin tässä varastoa, mitä me tänne varastoon ollaan luotu, niin me ollaan tänne luotu niin erilaisia tuotteita. Ja me nähdään tästä niin kuin tuotteista, niin meillä on tällaiset tuotekortit täällä. Ja tuotteista me nähdään, että me pystytään asettamaan tuotteille mikä sen tuotteen tyyppi on, mikä sen hinta on, mikä on sen tuotekategoria. Sitten jos me halutaan niin käyttää taas tuotekoodeja, niin onnistuu tähän näin. Ja sitten myös me voidaan laittaa tälle viivakoodi. Viivakoodit on myös sellaisia, että me saadaan Odon avulla tulostettuna, vaikka nämä vaikka tarratulostimelle. Jos mä tuosta laitan sille jonkinlaista sen viivakoodin nyt päälle, niin mä voin tulostaa tästä nyt sitten tuotetarran, ja näitä voi tulostella vaikka, ja leikata sitten tällaista tarratulostimelta niin, ja laittaa hyllyihin. Ja sitten me pystytään myynnissä näkemään, laittamaan erillinen tuotekuvaus tähän näin. Me käytetään esimerkiksi siinä vaiheessa, kun me myydään näitä asiakkaille, tallennetaan toi, ja sitten me voidaan mennä katsomaan kassapäätettä. Ja me nähdään täältä kassapäätteessä, että tuotteella voi olla oma kategoriansa kassapäätteessä, ja sitten se voi olla myös punnittava tuote, jos me halutaan myydä vaikka jotain pähkinöitä tai muuta vastaavaa tavaraa, ja me käytetään vaakaa, niin sitä pystytään seuraamaan tässä. Sitten viimeksi varastossa, niin me voidaan täältä tehdä samanlaisia tekstejä tänne näin. Tuotteista, jolloin näitä käytetään sitten, kun tuotetta käsitellään. Ja me voidaan pystytään myös hallitsemaan asioita, kuten painoa, tilavuutta, leveyttä, korkeutta ja niin edespäin. Eli kaikki tuotteet, mitä meillä on, niin me pystytään hallitsemaan täällä. Nyt tässä on mun esimerkki kaupassa, nämä on kaikki laitettu kulutustavaratuotteiksi, eli tässä esimerkki kaupassa me ei näiden kappalemääriä seurata, mutta me voidaan esimerkiksi määritellä vaikka, että pillimehu on kulutustavaran sijasta varastoitava tuote, ja tehdäänpä siitä itse asiassa niin kopio, olkoon tämä nyt nimetään pillimehu 2, ja tämä on puolestaan varastoituva tuote, ja tallennetaan tänne, ja sitten me voidaan päivittää tästä tämän tuotesaldoa, jolloin me tehdään tästä niin tähän varastoon 15 kappaletta ja tähän toiseen varastoon sitten laitetaan 20 kappaletta, eli nyt meillä on yhteensä 35 kappaletta tätä tässä tuotteessa. Ja tästä me nähdään se, että näin paljon meillä on varastoissa ja meillä on näissä varastoissa just nämä määrät, mitä mä tähän niin laitoin äsken. Nyt meillä tämä Odo pystyy myös seuraamaan varaston arvoa, mutta nyt me asettiin tuotteen hinnaksi, ostohinnaksi 0, jolloin nämä on 0. Alright, lähdetään katsomaan sitten, että millä tavalla tätä pystyy käyttämään täällä kassapäätteessä. Eli nyt unohtui yksi asia, mikä pitää tehdä, eli mitä meidän pitää mennä katsomaan se pillimehu 2 ja laittaa se päälle, että se on myös näkyvillä kassapäätteessä, ja kyllä se näkyykin.
Eli se näkyy täällä, virvokkeissa. Ja kuten näkyy, niin meillä on kuva tässä kanssa, mitä tässä käytetään. Aika harva, että jos myyntipäätö tarjoaa mahdollisuuden siihen, että niin kuin tuotteet voi käyttää niiden omia kuvakkeita. Mutta mennään katsomaan, miltä näyttää meidän kassapäätä. Meidän kassapäätä näyttää tältä. Tässä meillä on nyt järjestelmässä laitettuna päälle kaksi kassapäätettä. Meillä on Ossin kahvila ja sitten kahvila paussilla. Ja kun me mennään käynnistämään kassapääte, niin me klikataan tästä, että uusi istuutu. Nyt tämä Odo lataa meille tämän näköisen ruudun, joka on tämä meidän kahvilan ruutu. Ja tässä me nähdään, että mitä tuotteita meillä täällä on. Minä pelästyin, että tuosta tuli kauhean meteli tuosta kuittitulostimesta, mutta joo. Eli tästä, niin täältä löytyy nämä erilaiset tuotteet, joita tähän voidaan lisätä. Me lisätään tuotteet tähän näin. Odo laskee meille automaattisesti tässä hinnat. Me voidaan halutessamme määrittää tälle asiakas. Asetetaan asiakas tuohon noin ja sitten mennään maksamaan tämä näin. Me voidaan myös jättää tämä avoimeksi ja siirtyä itse asiassa nyt käyttämään tätä toista kassaa. Eli tuosta voidaan tuolta avata tämä toinen kassa. Tässä ei nimittäin tulostinta. Ja jos me täällä myydään, niin sitten vaikka Dallas-pullaa ja cappuccinoa, niin hinta on 5,50. Otetaan maksu asiakkaalta tästä näin. Se on 5,50 ja todetaan niin, että se on, hän maksaa sen käteisellä. Hän maksaa käteisellä, me maksetaan, ja hän antoi 10 euroa. Niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitää palauttaa asiakkaalle 4,50. Vahvistetaan tämä, ja nyt sitten Odo antaa meille kuitin tästä näin, ja tämä kuitti saadaan näkyviin tähän näin. Tulostetaan kuitti. Ja siitä kuitti saapukin, ja me katsotaan sitä myöhemmin tarkemmin. Eli joo, näin me saatiin tämä kuitti tulostettua tästä näin, ja voidaan siirtyä seuraavaan tilaukseen. Eli nyt kun me mennään sitten seuraavaan tilaukseen, niin me voidaan sulkea meidän myyntimme. Ja nyt kun me suljetaan tämä kahvilapaussilla myynti, suljetaan se tuosta. Niin tämä kysyy nyt meiltä, että haluammeko me tässä vaiheessa niin kuin oikeasti sulkea tämän päivän myynnit. Me ollaan tässä tyytyväisiä, me halutaan tämä sulkea. Suljamme sen tästä. Ja sitten me menemme katsomaan, miltä meidän myynnit on päivän aikana näyttänyt. Nyt kun tämä on operaatio, jota tekee tämä normaali kassapäätteen ylläpitäjä, jolloin tätä ei tarvitse niin kuin huolehtia. Tämä seuraava operaatio on sellainen, että tästä ei tarvitse niin kuin kassapäätteen hoitajan huolehtia, vaan tämä on myymäläpäällikön asia. Eli mennään tänne nyt me ollaan myymäläpäälliköitä. Ja myymäläpäällikkö haluaa nähdä, mitä päivän aikana on myyty, joten tulostetaan myynnin yksityiskohdat. Tulostetaanpa ne tuosta nyt vaikka eiliseltä, tai otetaan tuosta vaikka tuolta noin, 12. päivä, ja tulostetaan nämä nyt sitten tässä kummastakin. Ja tulostetaan nämä nyt tässä kuittipaperille. Nyt me saadaan näkyviin kuittipaperin tulostus, ja nyt me nähdään, että mitä kaikkea tässä on pystytty myymään, jolloin nyt me pystymme tulostamaan tämän mukaan, ja tulostetaan toi nyt tuossa tuollaiselle kuittipaperille. Ja Odo tulostikin tämän meidän kuittipaperille, ja tästä nyt itse asiassa tämä tässä näkyy, jolloin tämä voidaan laittaa mukaan tähän meidän päivän päätteeksi tulevaan rahastotilitykseen, että me voidaan katsoa, että kaikki asiat on tässä ok. Alright. Sitten näin meillä toimii kassapääte, ja me voidaan käydä katsomassa, miten Odota pystyy käyttämään myös tässä tällaisessa myyntikäytössä. Jos mennään myymään nyt niin tuotteita, jotka myydään
sillä tavalla, että meillä on yritysasiakkaita, niin ne onnistuu tätä laskutussovelluksesta. Ja laskutussovelluksessa niin me voidaan luoda tänne uusi kappale myyntejä. Otetaan siellä asiakas on Ossi Oy. Ja laskun päivä on tänään. Ja sitten lisätään tuotteita siihen. Meillä on pillimehua myyty. Niitä on myyty 10 kappaletta. Ja sitten me voidaan myydä täältä appelsiini suklaamousse kakkua. Että tämä on myyty 3 kappaletta. Ja asiakas on halunnut, että kakku on laktoistonta. Eli näin me tallennamme tämän tällaiseksi vedoslaskuksi. Ja nyt me voidaan tulostaa tämä vaikka meidän keittiötä varten. Eli tuosta tulostetaan tämä lasku keittiötä varten. Avataan se. Ja se tulee siististi A4:n kokoisena keittiötä varten. Ja nyt me voidaan sitten itse asiassa mennä tähän laskulle ja varmistaa, että tämä oli se, mitä se asiakas halusi. Ollaan nyt annettu tuo ohje keittiö tuolla paperilla, että tälle asiakkaalle pitää antaa tällainen tuote. Ja tässä on vielä huomautus siitä, että nämä haluaa näin laktoosittomana, jolloin seuraavaksi meidän täytyy seurata rahaa tästä näin. Tämä maksaa 176 €, ja jos asiakas maksaa tänne esimerkiksi niin kuin kassapäätteellä, niin kortilla tai muuten vastaavaan, niin siinä vaiheessa meidän pitää pystyä kirjaamaan tämä. Ja meidän ei tarvitse käynnistää kassakonetta tätä varten, vaan me voidaan kirjata se lasku tässä. Eli kun me painetaan kirjaa, niin nyt tämä kirjautuu niin, että nyt tämä on meidän oikea virallinen lasku. Nyt tähän ei voi enää lähteä tekemään niin kuin muutoksia tästä asiasta. Me näkyy verot ja muut vastaavat tässä. Tämä voidaan halusimme lähettää asiakkaalle. No niin. Ja nyt lähtee tänne asiakkaalle lasku. Ja sinne lähti. Ja me nähdään itse asiassa täältä sähköpostitsa, että miltä tämä lasku näyttää. Eli täältä nyt itse asiassa tämä näyttää vähän samanlaiselta kuin mitä me tulostettiin tuolle keittiölle. Mutta tämä on se, että mikä lähtee niin kuin laskuna asiakkaalle. Ja sitten asiakas pystyy myös maksamaan tämän näin, jolloin me pystytään kirjaamaan tämä maksu. Eli nyt me kirjataan tämä maksu. Ja asiakas on nyt maksanut tästä niin käteisellä vaikka koko summan kerralla. Ja nyt me voidaan vahvistaa tämä, että nyt tämä on maksettu. Näin vahvistettiin tämä, nyt se on maksettu. Ja me nähdään tästä nyt odossa sitten, milloin se on maksettu ja kuka se on maksanut. Ja tuosta niin näkyy vielä tiedot siitä, että milloin se on maksettu ja mitä siinä on ollut tietoa. Eli nyt pitäisi kassasta löytyä 6 € rahaa, koska tämä on kirjattu käteistilille. Sitten tässä on vielä sellainen optio, että jos tämä asiakas on nyt vaikka maksanut tämän näin, ja me halutaan kertoa asiakkaalle, että tämä on nyt valmis noudattavaksi, niin me voidaan vaikka lähettää tälle asiakkaalle viesti. Eli arvoisa asiakkaamme. Laittaa siihen vielä hymynaama. Ja näin lähti sähköpostilla viesti asiakkaalle, että nyt tämä on noudattavissa. Sitten me voidaan myös kirjata niin kuin sisäinen muistiinpano tähän näin. Oletetaan niin, että asiakas soitti ja kertoo, että hänen tyttärensä tulee noutamaan nämä kakut, että hän ei itse ehdi. Eli tänne tulee ja meikäläisen tytär Marja. Noutaan kakun. Jolloin nyt me pystytään koko ajan pysymään kärryillä siitä, että missä nämä on tehty, minne nämä on mennyt ja kuka näitä on pystynyt käsittelemään. Eli me ei enää tarvitse niin kuin lähteä etsimään niitä eri paikoista, vaan me kaikki löydetään tästä suoraan. All right. Tämä oli perusesittely siitä, että mitä tämä Odon kassapäätä pitää sisällä. Mä näytän yhden ominaisuuden vielä, joka on sellainen, että mikä on ollut hyvin hyödyllinen monille asiakkaille. Ja tätä varten niin mä avaan tänne, menen tänne kassapäätteeseen ja mä avaan täällä tällaisen asiakasnäytön. Ja nyt mä siirrän tätä selainikkunaa vähän eri tavalla.
Hetkinen. No niin. Nyt mä jaan koko mun Windowsin näyttöä, niin te pääsette näkemään tämän, että miltä tämä asia näyttää. Eli täällä oikealla alakulmassa mulla on nyt tämä näyttö sillä tavalla, että mitä asiakas tästä niin kun oikeasti näkee. Ja nyt jos me avataan tänne uusi istunto, niin tämä vasemmalla puolella nyt näkyy se, että mitä kassapäätteen operaattori tässä niin kun tekee. Ja nyt kun me lisätään tänne tuotteita, niin me nähdään, että nämä ilmestyy myös tähän niin kuin asiakasnäyttöön. Eli asiakasnäytös pystyy niin kuin näitä tuotteita näyttämään asiakkaalle, mitä hänen korissaan siellä on sen tulossa. Ja se pystyy täyttämään lain vaatimukset. Ja tämän, parasta tässä on se, että tämä toimii jostain millä tahansa PC:llä, että ei tarvitse muuta kuin kaksi näyttöä normaaliin Windows-tietokoneeseen. Eli tässä meillä oli lyhykäisyydessään esittely siitä, että mitä kaikkea niin kuin Odon kassapäätteellä pystyy tekemään. Ja nämä on tarjolla OBS:ltä hyvin. Sillä tavalla, että me pystytään nämä saamaan teille kohtuullisen nopeasti. Puhutaan jopa itse asiassa päivistä siitä, kun tilaus on tehty. Kiitoksia mielenkiinnosta ja hyvää illanjatkoa.